Thank you. It was nice. To talk with you. Nice that you joined us with this wonderful interactive question play. Yes. Oli kiva jutella teidän kanssanne. Joo, niin oli muuten ihan törkeä hauskaa. Okay. Oliko se myöskään ihmeellisiä väsytä juttuja. yhtään? Itse asiassa oli aika paljon sellaisia juttuja, mitä me ei edes tiedetty. Esimerkiksi Pasi. I didn't know about Pasi. You know, it's great. You had great questions. You know, we found out new things from each other. Pasi. You know, famous Pasi. Yeah. Nyt mennään kyllä kotiin ja mennään tutustumaan Pasiin. Mennään katsomaan, millainen Pasi on. Onko sulla Pasi tallella? Riittää mennä veskiin, niin Pasi. Pasi on. Pasi kädessä. No niin, mutta hei, kiitos hei. Vilkutetaanko yhdessä? Semmoinen kuninkaallinen vilkutus. Joo. Semmoinen niinku näin. Tälleen me vilkutamme teille hei vain. No mites olisi vielä tää?